Kesäloma ensimmäiset pari päivää näytti tosi lupaavilta. Eka oli päättärit, ne oli niinku yleensäkin päättärit on pitkäveteiset. Porukka oppilaita soitti tuo Myrskylöydä Maija biisin tai kappaleen mikä onkaan ja se oli kiva. Avasi melkein mun H2O kyynelkanavat, että siinä sai taistella penkissä. Onnittelut kaikille, jotka valmisti. Kun päättärit oli ohi, niin oli sitten aika kämpän loppusiivoukselle ja muuttamiselle. Siitä tosin mun äiti ja sen miesystävä hoiti niinku 95% mun osuudesta, että mikäs siinä? Mä olin mun tavaroita vienyt etukäteen sen verran, mitä mä pystyn, niin siinä ei kumminkaan ollut loppujen lopuksi niinku kova homma. Et saatiin ehkä, mitäs mä valehtin sen, ehkä parissa tunnissa tehtyä, että päästiin ajoissa lähtemään. Ja tää oli sillai merkittävä vuosi itselle, kun aloitin just lukion, muutin omille 16-vuotiaana, aika hurjaa ajatella. Ja siitä selvisi ja hyvillä mieleen ja ei edes harmita niin paljon sitten, että ensi syksyllä, kun jatkuu koulu, niin ei niin paljon harmita mennä sinne takaisin. Olen sitä vähän itsenäistynyt ja näin. Olen saanut uusia kavereita, mikä on kiva. Elämä aika lailla hymyilee. Voisin periaatteessa tehdä ihan omaa video siitä, millaista on muuttaa omille 16-vuotiaana, että jos kiinnostaa, niin kertokaa. Niin kuin viime vuonnakin, mä kävin tänä vuonna nollapisteessä. Siellä hengasin kavereiden kanssa ja juttelin ihmisten kanssa, mitä ei ole pitkä aikaa jutellut. Että oli kiva nähdä semmoisiakin tuttuja. Se on jotenkin sellainen refreshing jutella ihmisten kanssa, jota ei pitkä aikaa nähnyt. Sitten mä päätin vetää semmoisen sidequestin yhden tyypin ylppäreihin. Kävin ostaa Prismasta kukan. Ajattelin, että joo, sillä on varmaan punaisia kukkia paljon, niin enpä osta sellaista. Ostan keltaisen, oli niin different. Ja joo, siellä kävin, siellä oli jamit. Mä en vittin raata sinne mitään erikseen oikein soitinta, vaikka mä tiesin, että siinä olisi saanut, koska en tiennyt yhtään, että tuunko viihtymään sillä kuinka kauan. Mutta mä en halunnut kumminkaan olla täysin eristäytynyt, niin mä otin kasuun mukaan. Sillä sitten soittelin etiin ja ärsyttikin joka ikistä henkilöä siellä se, tai kuuluu sitä edes. Ja kun eihän mä siis edes tiennyt niitä biisejä vaan kuin yhden biisin, mitä ne siellä soitteli jotain kansanmusaa. Mutta oli silti ihan kiva, ei siinä mitään. Toinen päivä mulla meni lähinnä siinä, että mä purin laukkuja. Siinä meni joku 3 tuntia. Samalla siinä kuuntelin musiikkia ja kaikki oli tähän mennessä mennyt hyvin. Ja mulla oli suuret odotukset lomalta, että nyt mä tuun tekemään paljon asioita ja mä en tuu vaan makaa sängyllä ja ole TikTokissa nukkumaan pitkään ja olla tekemättä mitään ja lomaan päätteeksi toteaa, että olipa paska kesä. Kuitenkin seuraavana päivänä, eli maanantaina, heräsin ja odotti yllätys. Kesä vasta alkanut ja arvakkaapa kuka tuli sairaaksi. This guy! Ihan kunnon flunssa on, kuumetta ei oo ollut, mutta niinku kurkku on ollut kipeä. Sitten on ollut yskää ja niinku flunssaa. Ei oo kiva. Haluais tehdä kauheasti kaikkea asioita, mutta sitten ei oikein voi ja ei jaksa. Aikaa on mennyt lähinnä vaan pelaamiseen ja tämmöiseen joutamaan paskaa. Siinä mulla meni sitten kaikki suunnitelmat uusiksi. Olin ihan siis kunnon flunssassa ja sitä kesti niinku yli viikon. Ja nyt on 15. päivä tällä hetkellä. Melkein 1,5 viikkoa. Mä en sitten siinä oikein, kun oli sairaana, niin jaksanut tehdä paljon mitään. Mä katsoin muutaman leffan. No niin, nyt tulee elokuva-rating. Kattimatti. Siinä on muutamia jaksoja. Aika mid, ehkä en mä tiedä. 2,5/5. Pienenä toimi, ei enää. Seuraavaksi Ratatouille. Se on hyvä. 5/5. Ei mulla sen kummempaa sanottavaa. Ja sitten Seikkailujen soittimet. 5/5 parempi kuin Ratatouille. Toimii vieläkin. Absoluta Cinema. Oon pelannut FNAF Security Breachia. Mulla on se tavoitteena päästä nyt läpi tän kesän aikana. Oon kattonut 5 jaksoa äitin kanssa Fromin 4. kaudesta, joka on uusin. Jossain vaiheessa mä sitten kyllästyin olemaan sairaana, niin mä päätin olla terve. Ajattelin, että nyt mun pitää tehdä muutos tälle kesälomalle. Nyt mun pitää tehdä muutos tälle arjelle, toivottavasti ei tule yhtään mitään. Mä oon ollut yökylässä, oon käynyt mun iskällä. Tulin käymään mun iskällä ja tulin katsomaan tänne pentuja. Olemme saapuneet tänne matalaan majaan. Mä oon alkanut pelaa nyt tätä näin tarkoituksena pelata läpi. Sitä täällä sitten grindataan. Koskaan jotain gamerit, mutta en mä oikeesti oo. Kävin iltatorilla.
kerran on käynyt lenkillä. Kaverin kanssa kävin myös lenkillä, käveltiin 9 kilsaa yhteensä. Pyöräillä sit sinne missä me nähtiin, että tuli siinäkin kiva lenkki. Täällä on niinku pallo. Pallon halu on suuri. Nyt mun pitää tehdä muutos tälle arjelle, että tosta ei tuu yhtään mitään. Puheet oli taas kovat, että nyt tuun tekemään muutoksen ja alan tekemään asioita. Mut sitten ei se oikein onnistunut. Tuntuu, että kumminkin aika meni lähinnä siihen, että makas sängyssä, nukkuu pitkään. Meni myöhään nukkumaan, no ei edes niin myöhään, 12, joskus 12 aikaa ja herään joskus 12 aikaan. Sitten makaan siinä sängyssä puhelimella ja TikTokissa ja se on mun arki. En mä halua semmoista. Nyt on aika ottaa kova konsti käyttöön ja tehdä asialle kunnon muutos. Mulla on 3 pointtia eli ongelmaa, minkä takia tää nyt ei oikein onnistu. Ensimmäisenä unirytmi. Mä oon yrittänyt pitää unirytmiin hyvänä. Siis on aika lailla mennyt about 12 aikoihin nukkumaan, mutta sitten mä nukun joku about 12 tuntia tai sitten joka toinen päivä herää aikaisemmin. Jos mä nukun 12 asti, niin jotenkin ei sitä sitten enää jaksa tehdä mitään ja on semmoinen olo, että päivä on jo ohi. Sitten tuleekin ongelma 2, tekemättömyys. Se tuntuu, että ei millään vaan jaksaisi tehdä mitään. Sitten ei oikeastaan tule mitään järkevää tehtyä, sitten loman jälkeen on semmoinen olo, että mitä mä teinkään. Ja sitten 3. TikTok. Kun on väsynyt eikä jaksaisi tehdä mitään, niin automaattisesti siitä tulee avattua TikTok ja sitten siellä doomscrollattua. Musta tuntuu, että se vähän sitten syö niitä tekemisiä, että ei tule tehtyä mitään. Se on oikeasti semmonen ansa. No näille 3 asialle pitää sitten tehdä jotain. Ne vähän totta kai kaikki korreloi toisiaan. Mun ensimmäinen pointti oli tosiaan unirytmi. Sille nyt on helppo tehdä ratkaisu. Parantaa unirytmi. Mä ajattelin tommosia lukuja, että menisin joskus 11 aikaa nukkumaan ja heräisin 8. Joten mun ratkaisu tähän asiaan on se, että mä laitan joskus 8 herätyksen ja sitten yritän vaan nousta vaikka väsyttäisi. Sitä kautta yritän parantaa mun unirytmiä. Sitten kun mä alan herää automaattisesti aikaisemmin, niin sitten varmaan otan pois koko herätyksen, koska ei sitä tarvi. 2. oli tekemättömyys. No tästä voisi tietenkin sanoa vaan, että joo, tee asioita. Musta tuntuu, että miten mä aion ratkaista sen mulla on 2 asiaa. Rutiini ja suunnittelu. Kun on koulua, niin siinä on hyvä rutiini. Heräät aikaisin, meet kouluun, teet kouluhommia ja sitten on jotain vapaa-aikaa. Mutta kun on loma, niin sulla on aivan liikaa vapaa-aikaa, eikä sulla ole mitään rutiinia. Tän heräämisen lisäksi mä ajattelin, että aamuisin voisi käydä aina kävelemässä tai jotain lenkkiä. Ja sitten pyrin suunnittelemaan aina päivällä jotain tekemistä etukäteen. Vaikka että edellisenä iltana, että huomenna mä tuun tekemään tätä ja tätä. Ja sitten on se 3. ongelma, eli doomscrollaus. Ruutuaika. Mä ajattelin laittaa TikTokin ruutuajaksi eka joku 50 minaa ja sitten myöhemmin vähentää sitä tyyliin puoleen tuntia. Mä lähdin liikkeelle sen takia, että mä tarvisin semmosen punaisen poskatussin ja jotain punaisen katomustaisesta lippistä. Lippistä en löytänyt. Siellä oli tämmönen kyllä, mutta sitten ajattelin, että no käynpä kirppareilla. Kiertää noita pienempiä kirppareita muutamisen. Että jos sieltä löytyisi. En lähtenyt poskatussen kanssa, vaan tämmösten. No niinku pitäisi olla vastaavia. Tää on vaan paketti ja nää on niinku, no ihan varmaan paljon, nää oli jotain 13-15 euroa tai sinne päin. Et nää on niinku puolet halvempia, koska tuosta aika kalliita. Siinä on punainen. Ostin myös pikaliimaa. Sitten lähti kirpparikierrokset. Ensin sovitin tuossa tommoista ruskeata takkia. Se oli ihan kiva, mutta sitten mä päätin, että en ottanut. Siinä ei ollut hintaa, en tiedä paljon se olisi ollut. Ja mulla on näitten housujen kanssa sopivaa takkia, joten ajattelin, että no en mä tarvi. Sitten löytyi tosiaan tämmönen koru. Sitä mä mietin, että ostanko vai enkö, mutta oli sen verran kiva, että en pystynyt jättää, että se lähti mukaan. Mähän lähdin tänne niinku näitten laseen kanssa, näiden aurinkolaseen, mutta tämmöset löytyi. Mä oon siis kauan etsinyt jotain tämmösiä laseja vaikka mistä ja en oo löytänyt semmosia oikeasti kivan näköisiä. Ja nyt te löytyi. Mulla siis oli tän tapasit lasit, mutta mä hukkasin ne. En tiedä, onko maininnut tässä aikaisemmin. Silloin kun otin Helsingissä, mulla oli ne aurinkolasit. Ne oli vitun upeat lasit. Ja mä hukkasin ne. Mä hukkasin ne Helsingissä. Mä huomasin, kun mä oltiin lähdössä Itiksessä, onko se metro vai mikä, en mä edes vittu tiedä. Kumminkin. Oltiin lähdössä pois. Sitten mä huomaan, että ne ei oo mulla missään. Ne ei oo mun taskussa, ne ei oo missään mun laukussa. Katoin kaikki 2 kertaa läpi. Katoin hotellista kaikki läpi. Ei näkynyt luultavasti. Mutta mä oletan, että ne on jäänyt itikseen. Siinä vaiheessa mä ajattelin, että okei, se on ihan turha lähteä etsimään. Joku voi olla A, vienyt ne. B, se on vitun iso paikka. Mä en luultavasti niin löytäisi niitä enää sieltä. Ja C, mä en edes tiedä, jääkö ne oikeasti sinne mihinkään. Siis mua oikeesti harmittaa, että mä hukkasin ne.
Mä kävin siis SPR:llä. Ne molemmat SPR, se pieni ja se SPR. Mä kävin Minimalissa. Mä kävin Halpahallissa. Mä kävin, no ainakin jotain mitä Sydeniassa, Normal, Glitter. Kävin todella useassa liikkeessä läpi ja sitten tänään vielä myöhemmin Prismassa, kun siellä piti käydä. Ei löytynyt yhtään niinku vastaavia. Ne on mä luulen, että ne on niinku pyöräilylaisia. Ne on varmaan oikeesti joskus antiikin aikaa silloin 1800-luvulla ostettu. Vähän epätoivoista yrittää etsiä niitä kaupasta. Tai oikeesti vittu. Mua ei olisi haitannut, jos mä olisin vaikka nää hukannut. Nää oli tyyli jonkun 10-11 euroa viime vuonna Prismassa. Tällaisia laseja sä saat joka vitun kaupasta, minne sä meet jotain vastaavaa. Ja sillä ei ole mitään väliä, jos mä olisin noin hukannut. Itse asiassa mä hukkasin ne jo kerran. Ne oli mun äiti jossain takintaskussa, koska mä olin lainannut sen takia ja sitten mun mummi löysi ne. Koska eihän mä nyt sieltä takista, niinku, mä katon muut mun takit läpi, mitä mä olen tyylin keväällä pitänyt viime keväällä. Mutta niinku, eihän mä nyt hoksannut edes tarkistaa, koska en mä niinku, muistanut, että mä oon pitänyt sitä. Mä voin sanoa, että se ei oo missään takintaskussa ne. Jos mun kutittaa eloista ihan vitusti, tää ei oo enää hauskaa, mä en tiedä mistä. Joten nyt on kiva, että löytyy taas tämmöstä, niin kaikki on hyvin. Nää oli 3 euroa. Lähti testiin nää kynät tästä näin. Vaikuttaa olevan ihan hyvät. Aikaisemmin poskatuksella piirrettyä on osa. Vaikuttaa oikeesti tosi hyvältä. Nyt mulla on suunnitelma omella nappeja näihin kenkinoihin, missä on noita palluroita näin. Näitä kuumhalimajälkiä. Semmonen prosessi tässä. Mä näen tällä hetkellä hanhia mun edessä. Minä katsomaan hakkaako ne, mut kun mä mentä sitä ohi. Taitaa väistää kyllä. Mä toivon, mä en astunut just hanhen paskaan, koska sitä on ihan... Mä en kattonut, minne mä astun. Oi, siellä on pikkutipuja. Onpa ihanaa. Kuinka lähellä mä uskalla minne. Ei ne taitaa enemmän perätä mua. En mä halua säikäyttää niitä kummiskaan. Lähdin taas lenkille. Rutiini pysyy vielä. Mä löysin lisää hanhia, mutta nää onkin eri värisiä. Mitä? Nää on kyllä ihan eri lajia. Mukaan nää niitten ups. Ne on niinku tommosia keltanokkasia. Tuolla on ne aikaisemmat toverit. Tuolla on uudet tuttavuudet. Ne eivät näytä samalta. Täällä on niinku jokaista sorttia eläintä. Siellä on hanhi. Anteeksi joutsen. No niin, mä löysin jonkun random polun, jolle mä menin. Nyt katsotaan mitä täällä on. En oo ennen käynyt täällä. En tiedä meneekö tää johonkin yksityispihalle jonkin mökkiin, en mä tiedä. Olemme saapuneet nähtävästi jonkun yksityispihalle tuossa vähän rapakko. Mikä rakennus toi? Ei se voi mikään venevarikko olla, kun tuolla veneitä. Huomenta. Mä heräsin tänään mun herätyksen kyllä joo, mutta mä väsytti sen verran, että mä päätin, että okei, ihan vitun sama nyt on kesä, mä jatkan nukkumista. Sitten mä oikeastaan heräilin siinä joskus 9 aikaa. Mulla on siis 7:45 ollut herätys, eli tunnin päästä. Mut sitten kun mä sain rahattua itteni ylös sängystä, niin mä katsoin pihalle ja näin, että siellä tuulee ja siellä on satanut. Ja ennusteet lupais, että siellä aika todennäköisesti satais. Mä oon nyt pari tuntia about ollut herillä ja siellä ei oo kyllä mun mielestä satanut. Tuulee yhä edelleen aika paljon. Ei mua oikein huvita pihalle lähteä. Mutta lenkille voi lähteä myöhemminkin, ei se on niin tarkkaa. Mä äsken luin tossa kirjaa. Et en oo puhelimella muuta ollut, kun pelasin Slingongia hetken. Täällä pinnut on avannut silmät. Paitsi tuolla on vaan yksi. Nyt ollaan tultu taas kalaan. Sama paikka, mistä mä viimeksi sain sen lahanan. Nyt siellä on joku nuppimassa. Nyt. Mitä nyt on iso? Nyt on iso! Mitä? Nyt on iso! Nyt on iso!
Kummalla isompi kala, hä? En mä koskaan saanut näin isoa kalaa. Tää oli iso. Mä sain videolle. Tuli videolle. Niin. Ei se oikeesti poikaset, 3 poikasta. Ja siinä on se äiti. Lesbian mother of 3. Ja kyllähän mä sen pienen vankalan sain tästä. On niin pieni, että tästä menee. Et mä jään puuhun kiinni. Kalaa eka. Heitetään se ennen kuin se menee. Hei hei. Juu, niin. Nyt on ongelma. Kyllähän tää täältä lähtee. Juu. Mä oon nyt tän hallinnassa. Se nyt näin. Ehkä mä lähden tuosta oikeesti. Eikä se ollut siinä. Hommahan on se, että mä päätin tässä aamulla, että joulol voisi lähteä kävelemään ja vetää puolimaratonia. Ja tässä sitä nyt ollaan. Mä tiesin, mulla tulee aika varmasti rakkuja jalassa, niin mä ennätin ja ostin tätä urheiluteippiä jo etukäteen. Koska mulla on nenäliinoja ja sit siitä voi leikata palasia ja tehdä niinku rakkolaastareita, ettei niitä tarvi erikseen hankkia. Mä oon kävellyt nyt 4,6 kilsaa ja mulla on vähän huono olo, niin mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki tolle evästauolle. Tähän mennessä on mennyt ilman mitään musiikin kuuntelua tai mitään, että ihan vaan luonnon ääniä on kuunnellut. Ensimmäisen 2,45 kilsaa aikana alkoi jo vähän tuntumaan jaloissa kävellä, mutta nyt on ihan fine ja ei tunnu missään. Voisin esitellä, mitä mä otin tosiaan mukaan. Mä olen ensinnäkin varautunut vedellä, josta mä oon nyt juonut melkein kaikki. On tosiaan kamera ja varaakkuja ja mikki on. Ja sitten on totta kai lompakko. Puoliksi joutu limsa, yli puolet joutu ja sitten on cropsit. Matka ollaan tähän mennessä kävelty melkein 8 kilsaa. Istahin tässä justiin penkille. Tulin tänne nyt tämmöisille purupoluille. Siitä olisi tarkoitus kävellä joku pikkumatka. Sen jälkeen syömään. Mennyt 2 tuntia ja vartti. Alkaa jaloissa ja vähän tuntua tassua toiseen eteen. Mä en tiedä miten on mahdollista, että joka kerta kun mä oon täällä samalla luontopolulla lenkillä ja yritän mennä sitä 2 kilsan reittiä, niin mä aina eksyn. Eiku, miten on mahdollista luontopolulla eksyä? Ja mä tulin tuolta kautta. Nyt tuossa on tommonen kyltti, että 3 kilsaa. Mä en tiedä mennäänkö tätä pikkupolkua vai mistä mä tulin. Tää on vähän, että mistä tästä jatkaa niinku. Mulla on vaihtoehtoja. Mulla on niinku 1, 2, 3, 4 ja 5 reittejä, mistä mä voin mennä. Mä menin tosta, se vähän niinku jatkuu tänne, niin mä menen nyt tänne. Toivon, että ei tää niinku liian pitkä ois. Ei se sinänsä joo haittaa, mutta niinku haluaisin kumminkin syömään. Jos tää onkin yhtäkkiä jo 10 kilsaa. Mähän niinku näen nyt nälkään tänne ja janoa, koska vettäkään mulla ei oo paljon. Okei, nyt kun tonne eteenpäin katson, niin se näyttää siltä, että se tulee sinne alkupisteeseen. Ehkä mulla on kaikki ihan hyvin. Kohta mä sanoin, että aletaan olla loppusuoralla. Aika on mennyt tähän mennessä 5,5 tuntia vähän päälle. Ei oo mikään nyt hyvä aika, ei, mutta en ollut kumminkaan harjoitellut tätä varten. Ja
Musta tuntuu, että mä en enää kävele niin nopeasti mitä ennen. Ja kilsoja on tullut 18,75. Mä olisin kuvitellut, että tälle lopussa tässä tulee paljon haastavampaa, kun jalat on kipeänä. Niin kun ne, no en nyt kipeänä, mutta silleen kyllä niissä tuntuu. Joo, ihan reilusti. Kipu voisi olla pahemminkin. Ja silleen on sellainen tunne, että okei, ei tässä mitään ongelmaa. Helposti vien niin loput vielä. Ei tää ollut niin paha, mitä mä olisin ajatellut taas voinut olla. Tuntuu, että nyt tää loppuvuodessa on ollut vaan paljon helpompaa ja nopeampaa, kun on lähempänä sitä tavoitetta. Musta tuntuu, että mä oon kävellyt nyt nopeampaa, mitä mä kävelin silloin alussa. Mitä vittua? Mä sain justi updatea yhdestä meidän yläasteen entisestä opettajasta, nimenomaan entisestä nykyään. Apparently. Mitä vittua? Mahdollisesti voisin ensi vuonna koittaa uudestaankin, ellei joskus jopa ihan, en mä tiedä, maratonia. En mä nyt sanonko näin, että en kumminkaan ihan hetkeä ole mielellään menossa tekemään uudestaan, paitsi jos joku, en mä tiedä, Daniela Aholla sanoisi, että moi. Ihan vaan tuli semmoista sanoa, että kun jätkä tuli mun luo ja kysyi multa, että käytänkö mä kannabista. Mä en tiedä näytänkö mä joltain joku käyttäisi kannabista, mutta juu. Nyt on 24. päivä, eli siitä on mennyt hetken aikaa, kun mä päätin aloittaa tän NS-rutiinin. Pakko sanoa, että en mä nyt oikein sitä noudattanut kumminkaan. Asiat vois olla huonomminkin, joo. Mä oon aika lailla... No sänkyyn mä oon yrittänyt mennä aina niin kuin ennen 12, mutta sitten se, että onko mä saanut unta vielä silloin, vaikka oon ottanutkin melatoniinin, niin se on vähän eri asia. Mutta aika lailla kumminkin ennen yhtään aina alkanut tässä nukkumaan. No heräilen sitten, se vähän vaihtelee milloin heräilen. Välillä saatan herätä vähän aikaisemmin ja todeta, että joo, en mä jaksakaan vielä nousta ja sitten nukun vielä vähän ja sitten nukun vielä taas vähän ja vielä vähän. Nyt mä oon luovuttanut se herätyksen kanssa. En mä tiedä, onko siinä oikein järkeä laittaa herätystä 8. Jos mä en sitten saa tarpeeksi unta ja mua väsyttää vielä, kun ei oo pakko olla herätystä, niin se on vaan silleen, miksi mä laittaisin se. Nytkin mä heräsin ehkä joskus, kyllä mä ennen 10 heräsin, menin ehkä 12 nukkumaan, en tiedä. Yritin jo ennen 11, mutta en saanut unta. Mutta ehkä yritän tästä jatkaa kumminkin sillä lailla, että niinku yritän, no ehkä joskus 10 aikoihin nousisin tai jotain sinne päin. Nousis heti, kun herää ja ei vaan alas selaa jotain somea siinä. Vielä on edistystä, mitä voi tehdä. Ja mitä nyt tulee tuohon TikTokiin. Joo, mä laitoin siihen sen ruutuajan, mä laitoin 50 minuuttia. Nyt mä vaihoin tänään se 35 minuuttiin. Se toimi, kun mulla oli se ruutuaika, mutta yhtenä päivänä tässä vaan päätin, että vitut otin kaivan päiväksi. Otin sen pois ja sittenhän sitä tuli selattua. Mut laitoin se sitten kyllä takas. Nyt toi juhannus sekoitti mulla vähän tätä rytmiä. En käynyt siinä kävelemässä. Ehkä nyt se korvaa, kun mä kävelin puolimaratonin. Että kyllä musta tuntuu, että mun pitää paremmin pitää kiinni tästä rutiinista, koska ei tosta muuten tuu mitään. Niin kuin tässä sanoinkin, ei oo oikein kunnolla toiminut. Välillä toimii, välillä ei. Musta tuntuu, että ehkä mä vaan joudun hyväksyä se, että välillä sitä tulee ole tehtyä tekemättä yhtään mitään. Ei sitä nyt oikein voi pakottaa itseä tekemään mitään, jos ei millään jaksa. Ehkä mä vaan hyväksyn sen, että on ok välillä olla tekemättä mitään, koska ei mulla oikeasti ole mitään velvollisuuksia. Periaatteessa mitä väliä. Mulla on vähän ongelma, kun musta tuntuu, että mä alkanut tykkää enemmän värikkäistä vaatteista ja outfiteista. Ei siinä muuten, mutta kun niinku 90% ainakin mun vaatekaapista jotain mustaa vaatetta. Mä luulen, että mitä mä nyt jatkossa tuun tekemään, niin mä yritän pysyä tästä rutiinissa, mutta jos mulla on semmonen tunne, että mua väsyttää ja on semmonen tunne, että ei jaksa tehdä kyllä yhtään mitään, niin sitten se on ok. En tee mitään, annan olla. Kyllä sitä pitää nyt levätä lomalla. Jos siirretään tuo vähän silleen... No, haista kuule pippeli sitten. Sorry. I'm sorry, master. Sitten on Elite Ball Knowledge siitä tietystä Cuphead-fanficista, minkä Didi kirjoitti silloin, jos... Ei Didi, vaan Digi kirjoitti joskus vuonna 2003. Okei, pause. Tosta koninpätkästä tuli sen verran pitkä, että mä ajattelin tehdä sitä ihan erikseen videon. Niin käykää katsomassa sekin vielä tästä. Mut kattokaa tää video aika. Viimeinen päivä kesäkuuta me käytettiin siihen, että käytiin mökillä yötä. Siellä tehtiin perusmökkiaktiviteetteja, mitä nyt tuleekaan tehtyä. Käytiin katsomassa auringonlasku. Kannattaa juosta, jos haluatte nähdä aurinkoa! Pelattiin sen lisäksi biljardia, käytiin kahvilassa. Ja sit siellä vähän käytiin käppäilemässä.
Mä oon nyt tässä tullut siihen lopputulokseen, että ei sitä oikein pysty vaan niinku tehdään asioita kesällä, vaikka kuinka yrittäisi. Sitten siinä tuntuu jotenkin, että kuluttaa koko kesän ja tulee niinku semmoinen epäonnistumisen tunne, jos yrittää vaan tehdä liikaa. Mä tulin siihen ratkaisuun, että salaisuus hyvään kesään on se, että tekee paljon asioita, mutta silloin kun tuntuu, että ei jaksa ja olisi tarve levätä, niin silloin voi levätä. Sillä linjalla varmaan aioin jatkaa, että liikaa pidä mitään tosi tiukkoja rytmejä, jos en mä niinku jaksa. Mä vaan teen jotain, jos mua huvittaa, jos mua ei huvita, mä en tee. Mä oon tässä pian lähdössä Ruotsiin, niin siitä tulee sitten video. No, se nyt ei ihan onnistunut. Mä en tiedä, mentikö me vaan niinku kauemmas ja kauemmaksi, mentikö me niinku väärään bussiin. Mä pidän tisseistä kiinni. Että kannattaa tilata kanava, jos haluat nähdä sen. Toinen video, mitä mä ajattelin tehdä, niin mun pitäisi jotain tehdä näille. Et siitä saattaa joku olla tulossa. Ne on aika pitkät. Sitähän mä en maininnut, mutta näiden kaikkien juttujen lisäksi mitä mä oon tehnyt, niin mulla on just ollut tavoitteena, että kesällä mä aloitan YouTuben. Kerran tää video on julki, niin se on onnistunut. Mä saatan olla Mikael. Käy kattoo Koni video, tilaa video ja tykkää kanavasta. Heippa!